No tiedätte sitten paljon, jos Allegriossa asuu väkeä. Who can tell me? Kuka voi kertoa? How many? Kuinka monta? I guess it's about 33 million. Yes, but it's not far. It's 36 or 37 million. Lähellä, joo. 36-37 miljoonaa. Do you know how many young people we have in Algeria? Tiedätte sitten paljon, siellä on nuoria ihmisiä. You know, 72% is under 30 years old. 70% on alle 33-vuotiaita. So it's a very young country. Eli se on hyvin nuori maa. You know, I come from a very small family. Minä tulen hyvin pienestä perheestä. And I have only 11 brothers and sisters. Ja minulla on vain 11 veljeä sisältä. You know, some they have 26 brothers and sisters. Jollain on 26 veljeä sisältä. And actually, you know, my mother, she had 18 pregnancies. Ja minun äitini oli 18 kertaa raskaana. Voitko kuvitella 18 raskautta? When my mother, she had 18 pregnancies. Kun äidilläni 18 kertaa oli raskaana. And actually, you know, three died. She had three miscarriages. Ja itse asiassa hänellä vielä oli 3 keskenmenoa. And three died after the birth. Ja 3 kuoli vielä synnytyksessä. But 11 of us and 12 of us survived. Ja mut 12 selvisi hengissä. And we used to play football with each other. Ja me pelattiin jalkapalloa keskenään. Because you have so many brothers and sisters. Koska on niin paljon veljiä. Ei tarvitse lähteä etsiä kavereita ulkopuolelta. You know, and the amazing thing. Ja mikä on hämmästyttävää. I never ever thought to become Christian. Ja me koskaan ajatellut, että musta voisi tulla kristityksi. I was so happy, proud being a Muslim. Ja mä olin tosi niin iloinen ja ylpeä siitä, että mä olen muslimi. And I was taught that the best religion on earth is Islam. Ja mua opetettiin, että paras uskonto maapäällä on Islam. But God changed my life. Mutta Jumala muutti elämäni. You know how God changed my life? Tiedätkö, miten Jumala muutti minun elämäni? Because I have met Christians who truly God has changed their lives. Ja koska oli tapasin kristittyjä, joiden elämän Jumala oli todella muuttanut. And that make me very thirsty. Ja se teki minut hyvin janoseksi. I went very hungry. Ja minusta tuli nälkäinen. I said I want to know about this Christianity. Ja minä sanoin, että minun täytyy tietää tästä kristityksestä. And I started to read the Bible. Ja minä aloin lukea Raamattua. I went by reading the Bible. Ja kun minä luin Raamattua. I was convinced. Niin minä olin vakuuttunut. Jesus is unique. Että Jeesus on ainutlaatuinen. You know what it says in the Gospel of John, chapter 4. Johanneksen evankeliumin luvussa 4 sanotaan. He is an amazing conversation. Täällä on ihmeinen keskustelu käynnissä. With a Samaritan woman. Ja siellä on samaritalainen nainen. And Jesus. Ja Jeesus. Look what he said ja, here. Ja katsotaan, mitä. When a Samaritan woman came to draw water. Ja sitten sanotaan, että kun samaritalainen tuli kaivolle hakemaan vettä. Jesus said to her. Niin Jeesus sanoi hänelle. Will you give me to drink? Niin annatko minulle juotavaa? And that was very strange. Ja se oli hyvin kummallista. You know why? Tiedätkö miksi? Because you know the Jews didn't mix with Samaritans. Koska juutalaisethan eivät olleet tekemisissä samarialaisten kanssa. They never get long. They never get near by them. Eivät he koskaan edes tulleet lähelle toisiaan. So this woman, she said to Jesus. Ja niin tämä nainen sanoi Jeesukselle. She said to him, you are a Jew and I am a Samaritan. Sinä olet juutalainen ja minä olen samarialainen. How can you ask me for a drink? Mitenkä sinä voit minulta pyytää juotavaa? You know, for me also I was very strange. I was very strange for me. Ja tämä oli minullekin, tämä on niin kuin hyvin outo juttu. That was back in 1977. Vuosi 1977. I remember I was in Sweden at that time. Minä muistan, että olin Ruotsissa siihen aikaan. Visiting my brother. Ja vieraili veljeni luona. And I was young. Ja minä olin nuori. Full of life. Täynnä elämää. You know why? Tiedätkö miksi? Because I used to be a football player. Koska minä pelasin jalkapalloa. I used to play for a first division club. Minä pelasin ensimmäisessä divisioonassa seurassa. Fullback. Ja minä olin siellä puolustajana. That was my life. Ja se oli minun elämäni. You know, my life was so much into football. Ja minun elämäni oli täynnä jalkapalloa. And I said there is no joy outside football. Ja minä sanoin, että ei ole mitään iloa jalkapallon ulkopuolella. But having those Christians, you know, came to talk to me. Mutta sitten kun meidän kristityt tuli puhumaan minun kanssani. I was surprised. Minä olin hämmästynyt. Because I have been taught in my childhood. Koska minulla oli lapsuudessa opetettu. I have been taught in my schools. Ja koulussa oli opetettu. That the Christians would never come near by Muslims. Että kristityt eivät koskaan tule lähelle muslimeja. And there is so much hatred and history between the Christians and the Muslims. Ja kristittyjen ja muslimien välillä on niin paljon historiaa, vihaa. So we were taught, you know, the Christians, they have killed so many Muslims, sitten, you know, on the Crusades. Ja meille opetettiin vielä, että ristiretkien aikana niin kristityt tappoi niin paljon muslimeja. And the Christians, you know, they have come and colonized our countries. Ja sitten kristityt ovat tulleet ja ottaneet meidän maamme. And took all our wealth to build up their economy. Ja sitten ne otti meiltä kaikki rikkaudet ja on rakentanut omat elämänsä siellä. So this Samaritan woman. No niin, tämä samarialainen nainen. She was very surprised. Ja hän oli hyvin hämmästynyt. That Jesus, as a Jew, he came to
to her, ask her for drink. Ja Jeesus juutalaisena tuli hänen luokse ja pyysi juotavaa. And then he said to her, ja sitten hän sanoi naiselle, että jos sinä tietäisit, the gift of God and how it is that asks you for drink. Ja tietäisit Jumalan lahjan ja hänet, joka pyytää sinulta juotavaa. You would have asked him. Niin sinä olisit pyytänyt häneltä. And he would have given to you. Ja niin hän olisi antanut sinulle the living water. Elävää vettä. This is an amazing answer. Tämä on ihmeellinen vastaus. Because simply, you know, I thought, you know, the Christians has nothing to offer to me. Koska minä ajattelin ihan näin yksinkertaisesti, että kristityllä ei ole minulle mitään annettavaa. I always believed that I had the best religion on earth. Minä aina uskoin siihen, että minulla on maailman paras uskonto. As Muhammad is the last prophet. Ja että Muhammad on viimeinen profeetta. So, you know, this Christians, he came and talked to me, they wanted to get to know who I am. Ja nämä kristityt tuli minun luokse ja kyselivät minulta, että kuka minä olen. So they want to overcome the barriers of Islam and prejudice, and they want to get to know who I am. Ja he halusivat päästä näiden islamin muurien taakse ja oppia tuntemaan, kuka minä oikein olen. And look what it says in verse 11. Ja sitten katsotaan, mitä sanotaan jakeessa 11. The woman said, ja nainen sanoi, you have nothing to draw with and the well is deep. Where can you get this living water? Herra, eipä sinulla ole ammennusastiaa ja kaivu on syvä. Mistä sinulle sitten on se elävä vesi? You know, she was confused. Katso, nyt nähdään, että nainen oli vähän sekaisin. Because this woman, she said to Jesus, koska tämä nainen sanoi Jeesukselle, you have nothing to draw the water. Ettehän sinulla ole mitään astiaa, millä nostaa vettä. And the well is so deep. Ja tämä kaivohan on kovin syväkin. How can you tell me you can give me the living water? Niin, miten sinä voit minulle sanoa, että sinä voit antaa minulle elävää vettä? This is what's happened to me. Näin minullekin tapahtui. I said this Christians has nothing to offer for me. Ja minä sanoin, että kristityillä ei ole minulle mitään annettavaa. But you know, my friends, mutta mä sanon sinulle, ystävä. Those Christians, they wanted to get to know who I am. Mutta nuo kristityt halusivat tietää, kuka minä oikein olen. And they were exactly what you have been doing this evening. They were outside, in evangelizing on the streets. Ja kyse oli ihan samasta, mitä tänä iltana ollaan tehty tuolla, ollaan oltu evankelioimassa kadulla. And it happened in Sweden, by the way. Ja näin tapahtui Ruotsissa muuten. That was back in 1977. Se oli siis vuonna 1977. And then, you know, they wanted to get to know who I am. Ja niin, he halusivat oppia tuntemaan minut. And they wanted to become my friend. Ja he halusivat ystävystyä kanssani. So they invited me for a cup of coffee. Ja sitten he kutsuivat minut kuppilliselle kahvia. And I felt very happy. Ja musta oli tosi hienoa. What I said is, finally there are some Christians who want to get to know who I am. Ja täällä on siis kristittyä ja he haluavat tietää, kuka minä olen. Because I have been there for 3 weeks already and nobody wants to get to know who I am. Ja olinhan ollut siellä maassa jo 3 viikkoa, eikä kukaan ollut halunnut tietää, kuka minä olen. And the people didn't keep the distance because I was foreigner. Ja ihmiset pitivät etäisyyttä, koska minä olin ulkolainen. And I had a lot of hair when I was young. Ja minulla oli paljon hiuksia päässä, kun olin nuori. I was bald, by the way. En silloin ollut kalju. So you can easily tell that I was a foreigner. Mm. So they wanted to get to know you. Jotenka he halusivat oppia tietää, kuka minä olen. And then you know what's happened? They said to me, you can come to our home and have a meal. Ja sitten tiedätkö, mitä vielä tapahtuu? Niin sanovat, voit tulla meidän kotiimme ja syödä meidän kanssa. They even wanted to open their house for me. Ja halusivat jopa avata kotiinsa minulle. And I remember, you know, that was maybe, I think, Saturday. Ja musta tuntuu, se oli varmaan lauantai-ilta. So I've been looking the whole week, you know, when I would be going to visit those Christians. Ja mä olin koko viikon jo odottanut, että milloinhan mä tuun tapaamaan nämä kristityt. But in my heart, mutta sydämessäni, and in my thought, ja minun ajatuksissani, I said they have nothing to offer me. Kuitenkin ajattelin, että ei niillä ole mitään annettavaa minulle. Because I had the best religion on earth. Koska minulla oli maailman paras uskonto. I was a Muslim. Minä olin muslimi. But then the amazing thing, my friends. Mut sitten ihmeellinen asia. When I went to visit them, kun halusin mennä vieraille, I was amazed. Minä olin hämmästynyt. The first thing that I was amazed because they were very happy. Kun mä vierailin, niin ensimmäinen asia oli se, että he olivat hyvin iloisia. They were very satisfied. He olivat hyvin tyytyväisiä. And there was an amazing harmony amongst them. Ja heidän keskellä oli ihmeellinen yhteys ja harmonia. And you can sense there's something really special in their home. Ja kun menit sinne, niin voit todella aistia, että siellä kodissa oli jotain hyvin erityistä. Well, I thought I was very happy. Ja kun minä ajattelin, että no minähän olen tosi onnellinen. Because I was a football player. Koska minä olin hyvä jalkapalloilija. And I said, you know, I have, well, I should be happy.
the time. Ja meidänhän pitäisi olla iloinen koko ajan. But knowing about football so much. Mutta tiedän jalkapallosta niin paljon. Your happiness and joy can change every week. Niin tiedän sen, että ilo siinä jalkapallossa voi vaihtua joka viikko. And it depends very much on the results. Ja sehän riippuu kauheasti se ilo niistä tuloksista. If you win the game. Jos voitat pelin. You are a hero. Niin silloin olet sankari. Happy with you. Ja kaikki ovat sinun kanssasi onnellisia. But if you lose the game. Jos sinä häviät pelin. You know you become nothing. Niin sitten sä et ole mitään. And you lose your happiness. Ja sä menetät koko sen ilosi. Is your joy. Ja siellä sinne meni. But here they were the Christians. Mut sitten nämä kristityt. Didn't play football. Eihän he pelanneet jalkapalloa. Very happy. Mut silti he olivat iloisia. And then I wanted to know more about their lives. Ja halusin tietää enemmän heidän elämästään. And then didn't smoke. Ja he eivät polttaneet tupakkaa. That was very strange for me. Ja se oli minulle hyvin kummallista. And then they don't drink. Ja sitten he eivät juoneet. And it was more strange for me. Se oli minulle vielä kummallisempaa. But then I said to them, what do you do on the weekends? What do you do on the nights? Ja sitten minä kysyin heiltä, että no mitä te teette viikonloppuisia ja iltaisin? They said to me, we stay at home. Me sanotaan, että me olimme kotona. Or we visit each other. Ja me vierailimme toinen toistemme luona. And we can spend time to worship God. Ja me voimme olla yhdessä ja me ylistää Jumalaa. And it was very strange. Ja se oli minulle hyvin ihmeellistä. I said to them, we don't go out to the nightclubs and discotheques. Ja siis te ette mene jonnekin yökerhoihin ja diskoihin ulos. They said to me, no, there's no need. Ei ole mitään tarvetta sellaiseen. Because we're happy in Jesus. Koska me olemme onnelliset Jeesuksessa. And that was very strange for me. Ja sekin oli minulle hyvin outoa. You know why? Tiedätkö miksi? Because I was taught in my childhood. Koska minulle oli lapsuudessani opetettu. And I was taught in my home. Ja minulle kotonakin opetettiin. That the Christians are allowed to sin as much as they can because when they die they go to hell. Koska kristityt voivat tehdä syntiä niin paljon kuin haluavat ja nehän menevät helvettiin. But here I was confronted. Mutta nyt minua kohdattiin tässä. With Christians who their lives are better than my life. Ja minua kohtasi nyt kristityt, joidenkin elämä olikin paremmalla mallilla kuin minun omani. And you know what Jesus said to this woman? Ja tiedätkö mitä Jeesus tälle naiselle sanoi? He says everyone who drinks this water will be thirsty again. Hän sanoi, että jokainen joka juo tätä vettä, niin hänen on vieläkin jano. But whoever drinks the water I give him. Mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, we never thirst. Niin hänelle ei koskaan jano. Indeed. Ja todellakin. The water I give him. Ja se vesi, jonka minä annan, will become in him. Ja tulee hänessä. A spring of water. Lähde. And he asked her. Ja niin nainen pyysi hänet. Leading up to eternal life. Se, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. My brothers and sisters. Nyt veljet ja sisaret. When I saw their lives. Kun minä näin heidän elämänsä. And I saw them so happy. Ja mä näin kuinka he olivat onnelliset, iloiset. Niin tyytyväiset. So peaceful. Ja niin kuin rauhaa täynnä. I said to myself, I must know about their faith. Ja minä sanoin itselleni, että minun täytyy oppia tuntemaan, tietämään heidän uskonsa. And I started to read the Bible. Ja minä aloin lukea Raamattua. And by reading the Bible. Ja sitten kun minä luin sitä Raamattua. It took me of course a long time. No siihen nyt meni paljon aikaa tietysti. No 3 vuotta varmasti. Then I discovered. Ja sitten mä löysin. That they truly had the living water. Että hänellä todella oli annettavana elävää vettä. They had Jesus. Heillä oli siis Jeesus. And I found out that Jesus is unique. Ja mä tajusin, että tämä Jeesus on ainutlaatuinen. Unique in his life. Hän on ainutlaatuinen elämässään. Unique in his teaching. Ja ainutlaatuinen opetuksessaan. Unique in his miracles. Ainutlaatuinen ihmeissään. Unique in his death and his resurrection. Ja ainutlaatuinen hänen kuolemassaan ja ylösnousemuksessaan. And I started to compare Jesus. Ja mä aloin verrata Jeesusta with Muhammad. Muhammediin. It was totally different. Ja nyt olikin aivan eri asia. And I said to myself. Ja mä sanoin itselleni. I need the living water. Että minä tarvitsen elävää vettä. That was my conviction. Se oli minun se vakuus. But it wasn't easy. Mutta ei se ollut kovin helppoa. Because I grew up to believe a totally different religion. Koska mä olin kasvanut uskomaan täysin erilaisen uskonnon. You know, I was told that Jesus has never been crucified on the cross. Ja minulle opetettiin, että Jeesus ollut koskaan ristiinnaulittu. That Jesus is only a prophet, he came to prepare the way to Muhammad. Ja hän oli vain profeetta, joka valmisti tietä Muhammedille. That Jesus promised that Muhammad will come after him. Ja että Jeesus lupasi vielä, että Muhammad tulisi hänen jälkeensä.
and the Bible was corrupted. Ja että on turmeltu tämä Raamattu. It wasn't easy for me to make the decision. Ei ollut kovin ollenkaan helppoa tehdä tätä päätöstä. But I was challenged. Mutta minua haastettiin. Because their lives were so powerful. Koska heidän elämänsä oli niin voimallista. And I remember one day. Ja sitten muistan erään päivän. You know, I met some Christians. Minä tapasin kristittyjä uskovia. And I started to fellowship with them. Yeah. I contact with them. Ja mä aloin ottaa heihin yhteyttä. I started to visit their homes. Ja mä aloin vierailla heidän kodeissaan. And I started to go with them to church. Ja aloin käydä heidän kanssaan seurakunnassa, kirkossa. And somehow. Ja jotenkin. The Lord revealed to me all my answered all my questions. Ja Herra yhtäkkiä niinku näytti minulle kaikki mun kysymykseni. And I remember one day. Ja sitten muistan yhden päivän. I gave my life to Jesus. Silloin annoin elämäni Jeesukselle. I don't know exactly how it happened. En mä oikein tiedä edes, että miten se tapahtui. But I felt that the Holy Spirit came into my life. Mutta mä tunsin, kuinka Pyhä Henki tuli minun elämään. He convinced me of my sins. Ja vakuutti minut mun synnistäni. And I needed Jesus. Ja minä tarvitsin Jeesusta. That he's the one that he paid on the cross for my sins. Ja että hän on se, joka maksoi minun synneistäni ristillä. And I cannot be justified before God with my deeds. My works. Ja minä en voi omilla teoillani ansaita mitään Jumala edessä. It's only Jesus. Vaan kyse on vain Jeesuksesta. He was the one. Hän oli se yksi. And he's ja ainoa. Ja ainoa. That he paid for my sins. Joka maksoi minun syntieni tähden. And the amazing thing, you know, this woman. Ja ihmeellinen asia tästä naisesta. She said, Jesus. Ja hän sanoi, että Jeesus. Can you give me of this water? Herra, anna minulle sitä vettä. But then Jesus said to her, mutta sitten Jeesus sanoi hänelle, believe me, woman, että usko minua, a time is coming, semmoinen aika tulee, when you will worship the Father, että jolloin te palvotte Isää, neither on this mountain, ei tällä vuorella, nor in Jerusalem, eikä Jerusalemissa, you Samaritans worship what you do not know, ja te samarilaiset palvotte jotain ette tunne, we worship what do know, what we know, me jonka tunnemme, for salvation is from the Jews, koska pelastus on juutalaisista, and yet a time is coming, ja sitten aika on vielä tuleva, and has now come, ja on jo tullutkin, when the true worshippers, jolloin totiset palvojat, will worship the Father, palvovat Isää, in spirit and in truth, hengessä ja for they are the kind of worshippers the Father seeks. Koska he ovat sen kaltaisia palvojia, joita God is spirit. Jumala on henki. And his worshippers must worship in spirit and in the truth. Ja häntä täytyy palvoa hengessä ja totuudessa. My brothers and sisters. Nyt veljet sisaret. If you look at the life of the prophets. Jos katsot näiden profeettojen elämää. Every prophet. Kaikki nämä profeetat. He tried not to help people to know and to point people to God. Niin jokaisen profeetan osoitti ihmisten tietä Jumalan luokse. If you want to know God. Et jos sinä haluat sit tietää joku. If you want to be accepted by God. If you want to be accepted by God. Jos sä haluat tulla hyväksytyksi Jumalan puolelta. This is what you have to do. Niin näin sinun täytyy tehdä. But Jesus. Mutta niin sanotaan näin, että näin sinun täytyy, mutta Jeesus sanoi. Niin Jeesus sanoi kuitenkin tälle naiselle, että minä olen. I am the one who give the living water. Minä olen se, joka annan elämän veden. He said, I am the way. Minä olen tie. I am the truth. Minä olen totuus. I am the life. Ja minä olen elämä. You know, Jesus, I am the good shepherd. Ja sitä sanoi, että minä olen se hyvä paimen. And he is the only one who said, I am. Ja hän on ainoa, joka on sanonut, että minä olen. You know why? Tiedätkö miksi? Because he came from heaven. Koska hän tuli taivaasta. And he knows the Father. Ja hän tuntee Isän. And Jesus said, who sees me, he sees the Father. Ja hän sanoi Jeesus, että joka on nähnyt minun, on nähnyt Isän. I and the Father are one. Ja Isä ja minä, me olemme yhtä. So he knows where is heaven. Ja hän tietää, missä taivas on. And he can give you the assurance of your salvation. Ja hän voi antaa sinulle sinun pelastusvarmuuden. Because Jesus he said, I am the resurrection and the life. Koska hän sanoi, että minä olen ylösnousemus ja elämä. Whoever believes in me. Ja kuka minuun uskoo. He will never die. Niin hän ei koskaan kuole. But he will have eternal life. Vaan hänellä tulee olemaan iankaikkinen. You know, when I gave my life to Jesus. Kun minä annoin elämäni Jeesukselle. I want to assure you.
Niin mä haluan sanoa sinulle. I have never ever regretted that day. Niin minä en ole sitä päivää koskaan katunut. It was almost 30 years now. Siitä on nyt melkein 30 vuotta. And I truly experienced inner peace with God. Ja mä todella sain kokea rauhan Jumalan kanssa. And I truly experienced inner forgiveness of my sins. Ja mä todella sain kokea syntien anteeksiannon. And I experienced that Jesus is Emmanuel. Ja minä sain kokea todella sen, että Jeesus on Jumala kanssamme. God is with me. Jumala on minun kanssani. By the power of the Holy Spirit. Pyhän Hengen voiman kautta. But my friends. Mutta ystäväni. I will experience what does it mean true prayer and worship God in spirit and truth. Ja mitä tarkoittaa se, että todella palvoa Jumalaa hengessä ja totuudessa. I understood how to fast as a Christian. Mä ymmärsin kyllä mitä tarkoittaa kristittynä paastoa. But one thing my friends. Mut sit yksi asia ystävät. God he gave me love. Jumala antoi minulle rakkautta. For his people. Hänen kansansa kohtaan. And for himself, of course. Ja häntä kohtaan. You know, we grow up actually to hate the Jews. Hänen kansansa, puhutaan Israelin kansasta nyt. Me muslimit, meidät on kasvatettu vihaamaan juutalaisia. There was so much history between Israel and the Arabs. Ja arabien ja Israelin välillä on niin hirveän paljon historiaa. But when I became Christian, mut sit kun mä tulin kristityksi, I had no right to hate. Niin minulla ei olekaan mitään oikeutta enää vihata. I have to love. Vaan minun täytyy rakastaa. And today, ja tänä päivänä, I have many Jewish brothers and sisters. Minulla on paljon juutalaisia sisaria ja veljiä. And they are insisting for me to come to Israel and preach the gospel there. Ja he auttavat minua, että minä voin tulla Israeliin ja saarnata siellä evankeliumia. You know, one day in Switzerland. Tiedätkö, eräänä päivänä Sveitsissä. We took meetings there. Meillä oli siellä kokouksia. And the worship leader. Ja ylistyksen vetäjä. He was a Jew. Hän oli juutalainen. Born again Christian. Hän oli uudesti syntynyt. And we served Jesus together. Ja siellä me palveltiin Jeesusta yhdessä. And we hug each other. Ja siellä me halattiin toisiamme. And we kiss each other. Ja siellä me pussattiin toisiamme. And all these Muslims are watching us. Ja siellä kaikki nämä muslimit katselee meitä. Tiedätkö miksi? Because Jesus. Koska Jeesus, hän rikkoi kaikki väliseinät. Hän muutti minun sydämeni. Ja Jeesuksessa me emme voi vihata. Jesus has come. He said to the Samaritan woman, "I will give you water, and the water that I will give you, when you drink it, you will never ever thirst." Ja kun Jeesus tuli samarialaisen naisen luokse ja sanoi, että se vesi, jota minä annan sinulle, niin sinä et koskaan enää ole janoinen. And Jesus, he meant the Holy Spirit. Ja silloin Jeesus tarkoitti sillä. You know when you gave your love to Jesus. Kato, silloin kun sinä rakastut Jeesus. And you commit your love to Jesus. Ja kun sinä sinun elämäsi oikein annat he Jeesukselle. He will come upon you with the Holy Spirit. Niin hän tulee Pyhän Hengen kautta sinun yllesi. He will convict you of your sins. Ja hän vakuuttaa sinulle sinun synneistäsi. Convict you of righteousness. Ja sinun tuomiostasi. And the day of judgment. Ja siis vanhurskaudesta ja tuomiopäivästä. Well, what's happened to me after 1980? No, mitäs on tapahtunut sitten vuoden 1980 jälkeen? You know, when I was 1980, I said, well, I am born again Christian now, and Christians should not play football, and I stopped playing football at all, completely. Ja kun sitten vuonna 1980 tulin Jeesukseen uskovaksi, niin joku sanoi, että ei uskovien pidä pelata jalkapalloa. Mä lopetin kokonaan. But when I was in Bible school in England. Mutta sitten kun mä olin raamattukoulussa Englannissa. I was praying to God. Niin mä rukoilin sitten Jumalaa. I said, Lord Jesus, give me something to go back to my home country and be accepted. Ja että anna minulle nyt jotakin, että kun mä palaan takaisin sinne kotimaahan, niin mä voisin olla hyväksytty. One thought came to my mind. Ja sitten tuli ajatus mieleeni. He said, why don't you become a football coach? Että miksi et rupeaa jalkapalloa valmentajaksi? Well, I said, how Christians become football coach. Siis kristityistä uskovasta tulisi jalkapallon valmentaja. I mean, if you want to go to missions, you must be a nurse or engineer. Jos sinä lähdet lähetystyöhön, niin sinun pitää tulla sairaanhoitaja tai joku. Football coach was very strange. Mutta siis, että jalkapallon valmentaja. Ja minä rukoilin. And God really started to convince me. Ja Jumala pisti sen minun sydämeeni. This is what he wants me to do. Et tätä on se, mitä haluaa, että teet. And I started to share with my friends in Bible school. Ja mä aloin sitten kavereilleen, ystävilleen raamattokoulussa puhua siitä. And then one of my friends. Ja sitten yksi ystävistäni. He said to me, you know, our priest, our pastor, he's going to give up his ministry and become sports director. Että meidän pastori yksi täällä, niin hän aikoo lopettaa nyt tämän pastorin hommansa ja ruveta urheilujohtajaksi. So I went to meet with him. Ja minä menin tapaamaan häntä. And he opened my eyes. Ja hän avasi minun silmäni. And he let me realize. Ja hän antoi minun ymmärtää. There are many
sportsmen and sportswomen, they love Jesus. Et on paljon urheilijoita tuolla, jotka rakastavat Jeesusta. And I have met many of them. Ja mä olen tavannut heitä monia. Then I said, well, I have to become football coach now. No sit minä ajattelin, että joo, minusta tulee nyt jalkapallo valmentaja. And I went through all the training with the football association. Ja minä sitten siellä jalkapalloseurassa kävin kaikki koulutusta läpi. And I got my full badge as football coach. Ja sit mä sain tutkintoni tästä valmentajatutkinnon. 85 and 88. And actually the one who signed my diploma was Bobby Robson. Ja yksi, joka sit mun tämän paperit allekirjoitti, oli Bob Robson. So I went back to Algeria as a football coach. Ja minä palasin sitten Algeriaan takaisin jalkapallon valmentajan ammatillisena. Ja tietysti olin mukana myöskin palveliseurakunnassa. And I was coaching in a football, a second division football club. Ja minä siellä toisen divisioonan jalkapallojoukkuetta niin valmensin. It wasn't easy. Ei se ollut kovin helppoa. It was a big challenge. Se oli tosi suuri haaste. Because I had to get results. Koska täytyy saada myös tuloksia. For Jesus second his honor, not by second my honor. Ja Jeesuksen, niin että tois kunnia Jeesukselle eikä itselleen. And I want to assure my friends. Ja haluan vakuuttaa sinulle, ystävä. It wasn't easy. Ei se ollut ollenkaan helppoa. Because I know what does it mean coaching football clubs. Koska mä tiedän, minkälaista on valmentaa jalkapalloseuraa. But one thing kept me going. Mut kun pääsin alkuun. When I lose a game. Jos hävisin. When I win the games. Tai voitin pelin. I had peace in my heart. Niin mulla oli kuitenkin rauha sydämessä. Because Jesus, he loves me when I lose, when I win. Koska Jeesus rakastaa minua, vaikka häviän tai voitan. And he is the only one who can satisfy my heart. Ja hän on ainoa, joka todella voi tyydyttää minun sydämeni. I still enjoy football, by the way. Ja siltikin minä ihan tosissaan pidän jalkapallosta. And I support Manchester United. Ja minä kannatan Manchester United. We missed the championship this year, but next in tänä vuonna me menetimme mestaruuden, mutta ensi vuonna se tulee. But I want to tell you one thing. Mutta sanon vielä yhden asian. I want to assure you. Mutta haluan sinulle sanoa. If you express Jesus in your heart. Et jos sinä koet Jeesuksen sydämessäsi. And the power of the Holy Spirit in your life. Ja Pyhän Hengen voiman elämässäsi. You will be filled with the Holy Spirit. Niin sinä tulet täyttymään Pyhällä Hengellä. In any situation you are, Jesus will love you because he has promised he will never leave or forsake you. Ja missä tahansa tilanteessa oletkin, niin Jeesus rakastaa sinua, koska hän on luvannut, että hän ei koskaan hylkää eikä jätä sinua. This is the gospel. Tämä on evankeliumi. You know the gospel, it says Jesus, I have come to give you life. Ja koska evankeliumi sanoo, Jeesus sanoo, että minä olen tullut antamaan sinulle elämän. And to give you life in abundance. Ja tullut antamaan sen yltäkylläisenä. You know there is no religion on earth. Ei ole toista uskontoa tämän maan päällä. It can give the assurance of your salvation. Joka voi antaa sinulle pelastusvarmuuden. Only Jesus. Vain Jeesus. You know why? Tiedätkö miksi? Because he was dead. Koska hän oli kuollut. And he was buried. Ja hän oli haudattu. And he rose again. Ja hän nousi ylös jälleen. And he promised he will come back. Ja hän lupasi, että hän tulee takaisin. To judge the living and the dead. Ja tulee tuomitsemaan elävät ja kuolleet. But I'm not scared. Mutta minä en pelkää. Either if I die now. Jos minä nyt kuolen. Or I die tomorrow. Tai huomenna. God has assured my salvation in Jesus. Niin Jumala on varmistanut minun pelastukseni Jeesuksessa. And this is why Jesus, he said to the Samaritan woman. Ja tämän takia Jeesus sanoi Samaria. The water I give you, että se vesi, jota minä annan sinulle, it will become in you a living water. Niin se tulee sinulle eläväksi vedeksi. You will never thirst. Eikä sinulle tule ole koskaan enää jano. And God, he went to fill your hearts with the Holy Spirit. Jumala haluaa täyttää sinun sydämesi Pyhällä Hengellä. So you will have living water in your life all the time. Jotenka että sinulla tulee olemaan elävä vesi kaiken aikaa. You will experience thirst for God. Ja sinä tulet kokemaan janon Jumalan puoleen. You will experience peace when things are getting wrong and difficult. Sinä tulet kokemaan rauhaa, vaikka asiat menevät pieleen ja väärin. And you will sense his peace wherever you are. Ja sinä tulet kokemaan hänen rauhansa missä tahansa oletkin. You know, my brothers and sisters. Nyt veljet ja sisaret. Today. Tänään. There are tens of thousands of Algerians Muslims are becoming Christians. Ja tänä päivänä 10,000 algerialaiset muslimit tulevat kristityiksi, kääntyvät kristityiksi. So many. Niin monet. I have met even ex-terrorists, Muslim terrorists become Christians. Mä olen jopa tavannut aikaisempia terroristeja, jotka ovat tulleet uskoon. I have met very strong fanatic Muslims becoming Christians. Ja mä olen nähnyt, kuinka vahvat fanaattiset muslimit ovat tulleet uskoon. Imams becoming Christians. Ja imaamit kääntyneet kristityiksi. Because Jesus is alive. Koska Jeesus elää. And Jesus is nothing too hard for him.
Ja mikään ei ole mahdotonta tai vain liian vaikea tietää. And I am deeply convinced. Ja mä olen täysin syvästi vakuuttunut. God wants to fill your heart with the living water. Että Jumala haluaa täyttää sinun sydämesi elävällä vedellä. And he wants to give you a new meaning in your walk with him. Ja hän haluaa antaa sinulle uuden tarkoituksen sinun vaelluksessasi hänen kanssaan. But God, he wants you to open your heart. Mutta Jumala haluaa, että avaat sydämesi. And just accept by faith what he has promised you in ja uskossa hyväksyt sen, minkä hän on luvannut sinulle. This is the gospel. Tässä on evankeliumi. I would like to pray for you. Et haluan rukoilla kanssasi. Hallelujah.